Hello ja tervetuloa tämän kertaisen videon pariin. Me ollaan tällä hetkellä mun ikioman uuden asunnon eteisessä. Mä ostin tätä pari kuukautta sitten. Tää asunto alkaa olla nyt siinä vaiheessa, että se kestää jo esittelyn vieraille. Ootsä valmiina? Mä olisin valmiina esittelemään tänne. Me ollaan siis eteisessä. Täällä on suuri peilikaapisto. Heti kun tulee ovesta sisään. Jatketaan tänne eteenpäin. Päädytään vessaan. Aika kivan kokoinen WC:kin löytyy. Kaikki tarpeellinen on siellä sisällä. Jatketaan tänne. Olohuone löytyy tuolta. Käännytään tänne. Siellä on keittiö. Olohuone. Come on. Mä oon Ylellä töissä, jos käypä Helsingistä. Olit sä, et mulla varaa johonkin muun kuin yksiö. Ei tää mikään linna. Oma asunto on siis mulle tosi pitkäaikainen haave. Jos mä oon 2010 muuttanut pois Vihdistä porukoilta, ja eka kävi armeijassa ja sit sen jälkeen muutin pääkaupunkiseudulle, niin mä oon asunut 8 vuotta jo pois kotoa. Ja 3 vuotta sitten, kun mä sain Ylellä ensimmäisen oikean työsopimuksen täyden työviikon ja aloitettiin tekemään Yle X aamuun, niin silloin mä aloitin omatoimisesti ilman mitään aspeja, niin säästää rahaa sitä haavetta varten, että mä joku päivä ostaisin oma asunto. Ja tänä vuonna, kun toi Amerikan matka oli ohitte ja budjetit vieläkin piti, niin sit siinä vaiheessa mä aloin keväällettiin asuntoja. Ja lopulta päädyin tähän yksiöön. Ja varmaan niinku 3 kuukautta etin, ja tätäkin ilmoitusta olin monta kertaa kattonut, ja Nymanin Samuelsen sitten taisi vinkata ja käski mennä kattoon, ja kävin. Ja hän asuu tossa 700 metrin päässä, joten tää oli oikeesti tosi kiva löytö. Ja mä itekin ostin tän sillä ajatuksella, että tää näyttää hyvältä, se näyttää valmiilta, kamat sisään, ei tarvitse tehdä mitään. Mutta aina on jotain, niin kuin vanha tuottajani tuuppas sanomaan. Mehän aloitettiin tämä projekti siitä, että me ensinnäkin maalattiin toi takana oleva seinä, koska se oli semmoinen niin ruman, ei minkään ruskea. Ja siinä vaiheessa, kun me tehtiin tätä maalausprojektia, niin huomattiin, että tuolta lattian alta tulee niin jotain outoa pölyä. Ja alettiin sitten seuraavaksi selvittää, että mikä summa tää on. Niin ilmeisesti silloin 10 vuotta sitten, kun tää on tehty tää kämppä, niin täällä on ollut semmoista remppamiehet, jotka on laittanut ton lattia vaan paikalleen, eikä niinku kiinnostanut yhtään, mitä siellä alla on ollut, tai mitä sinne on jäänyt silloin, kun se parketti on siihen asennettu. Ja totta kai tästä koitu mulle semmonen niinku yllätysmenoerä, 2 tonnia, että mä vaihoin tänne lattian, mutta onneksi kun tää on yksiö, niin ei tää nyt niin paljon ollut sitä 4 pinta-alaa, niin me päädyttiin sitten tommoseen vinyylilankkuratkaisuun mun lattian asentajakaverini suosituksella, jotta se kestää nyt sitten nesteitä ja niinku vuokralaisia ja vaikka mitä, vaikka ydinsodan. Se on kuulemma parempi kuin parketti. Ja vaikka se vähän maksoikin, niin mä oon siitä tosi iloinen, että se on nyt just semmonen kuin mä haluun. Ja sen lisäksi, niin se mitä tuolla alla oli vanhassa lattiassa, niin mä haisin saada joku astman tai keuhkosyövän tai jotakin, että terveys edellä. Ja sen lisäksi sit kun mä asen siitä lattia, niin siinä vaiheessa mun piti purkaa toi iso peilikompleksi, mikä tossa on niinku eteisessä. Jotta mä sain ton lattia niinku tonne kialle, niin totta kai tossa päädyssäkin oli peili. Ja sen mä sit rikoin. Ja mä en käsitä millä järjellä toi iso peili, joka on kans ihan vaan yhdestä palasta, niin se niinku pysyy ehjänä. Tää niinku remontiaja, mutta toi pieni oli se mikä meni rikki. Ja siinäkin lopulta oli onni onnettomuudessa, koska toi näyttää nyt aika hyvältä, kun siinä on valkoinen pääty ja se ei oo kauttaaltaan peiliä toi koko rakennelma. Se oli ehkä vähän skifi. Jos me nyt katsotaan niinku tarkemmin tätä kämppää. Eteisen ja olohuoneen välissä, tai olohuoneen makuuhuoneen välissä tosissaan on tää peilikaapisto. Ja tää kaapiston niinku takaseinäkin on tämmöstä savupeiliä, josta mä tykkään tosi paljon, koska tää tuo tilan tuntuu tosi paljon tähän yksiöön. Sen lisäksi sänky-sohva-yhdistelmä, tälleen vaan niinku vierekkäin. Mut mulla oli tosi tärkeä löytää tämmönen leveä sohvakin, että mun ystävät voi tarvittaessa tulla yökylään. Koska mä aina pystyn luottaa mun ystäviä apuun, että ne majoittaa mua missä päin Suomea tahansa mä meen. Niin mulla on tärkeää, että vaikka mä asuisin 4 neliöasunnossa, niin mun ystävät voi tulla mulle kylään. Sen takia tommonen sohva. Keittiössä on ruokailutaso, tai mitä ikinä tää nyt onkaan. Kans tosi hyvä löytö torista, tais maksaa 100 sen. Näitten tuolien kanssa. Ja tohon on tulos lamppu. Ja koska mä tiedän, millainen lamppu siihen on tulossa, se on semmonen musta designlamppu, joka yhdessä mustien tuolien kanssa, että mä haluan siihen lampu kaveriksi sitten maksaa joku 500 €, niin sillä lamppu ei oo vielä katossa. Koska jos mä ostan nyt tohon jonkun 50 lampu, mä en tuu ikinä asentaa niitä paikalleen. Ja toisaalta elämässä on aina niin paljon menoja, että 500 € 2 tuolia ja lamppuun ei oo ekana mun ostoslistalla. Mut ne on tulossa. Ja jos me tsekataan vielä tää vessa täältä. No täällä on ensinnäkin Gantin pyyhkeet, tervehtii heti ovella. No itseasiassa märkii vielä, koska mä otin just ne pesukoneesta. Mut koska mun kaverit toi nää tuliaisiksi ja nimenomaan sano,
että ne on ganttia, niin mä ajattelin, että se on jotain, mitä pitää mainita tällä videolla. Ite, mulle nää harmaita pyyhkeitä. Tai niin mä olisin myynyt. Ja täällä on tää vessa, tää on tämmönen. Mä oon tosi tyytyväinen siihen, että kun tääkin on 2010 valmistunut, siis tää asunto ja putkiremontti tässä niinku kiinteistössä, niin tää on 2000-luvun tyylillä. Valkoisia ja mustia selkeitä pintoja. Olisin itse voinut sisustaa tän vessan just tämmöseksi, tai valita siis tämmöset laatat, jos olisin ollut sitä silloin tekemässä. Ja koska mä tykkään keskittyä hyviin asioihin elämässä, niin mä kerron niinku 5 positiivista juttua, mistä mä tykkään tästä asunnossa. Yksi on se, että täällä on tosi hifistelytuotteita, jos mietitään niin jotain hanoja tai lamppuja, mitä täältä löytyy, vaikka tää on yksiö. Kaikki noin hanat on jotain tommoista niinku designia, mitä mä en olisi ottanut, koska mä olisin ottanut halvimman rautakaupasta. Ja sit täällä on kans niinku valaisuratkaisut on tommosia, että on ledilamppu, on säätövaraa. Ja sit vessassa on tommonen niinku tähtitaivas ratkaisu, että yöllä kun menee vessaan, niin liiketunnistin sytyttää tommoset pikkuledit tonne suihkun kattoon ja tarvitsee siis isoja valoja pistää silmiin, kirvelee ja kärvistää tähän kirkkaaksi. Tiedät mitä tarkoitan. Kaksi on se, että vaikka tää on pieni tila, niin täällä on kaikki mitä tarvitsee. Siis kaikki se mitä mä niinku etin asunnolta, jos mietitään niinku astianpesukonetta, pyykinpesukonetta, ne on semmosia juttuja mitä mä haluun jo tän ikäisenä asunnolta. Niin se esimerkiksi niinku mikro löytyy kans piilos tuolta kaapista. Ja 3 säilytystilat on tosi jees. Vaikka kyseessä onkin yksiö, niin toi peili, kaapisto, tila, mikä tossa on niinku tilajakajana, oli semmosia juttuja mihin mä ihastuin heti tässä asunnossa. Jo se, että siinä on toi päheä iso peili myös täällä olohuoneen puolella, mutta myös sit se, että millaisena niinku kiinteänä tilanjakajana se toimii tossa eteisen ja olohuoneen välissä. Ja sinne mahtuu tosi paljon tavaraa. Ja sen lisäksi toi sänky, mutsi sen taisi löytää ihan vaan Ikeasta, mutta toi, mitä sillä pystyy tekemään tilan kanssa, säilytystilan kanssa nimenomaan, ja oli semmonen, että mä tiesin, että mä haluan mitään muut sänkyä. Mä en oo nyt edes järjestellyt niinku tota millään tavalla. Siellä on vaan kaikki sekasi ja siellä on niinku rinkkaa, lätkäkassia, pyykkipussia, liinavaatet. No kyllä sä näet. Sinne menee kans tosi paljon tavaraa jemmaa. 4. Sijainti. Eli se, että mä sain ostettua kämpää Helsingistä. Joo, 2 on senkin kivempi kuin 1, mutta mä päädyin tähän sen takia, että mä halusin pysyä kantakaupungissa. Ja sori nyt vaan kaikki vuosaarelaiset, mutta te olette mulle yhtä helsinkiläisiä kuin vihtiläiset, missä mä oon varttunut. Se, että mulla on kämppä tällä hetkellä ehkä fyysisesti kauempana kuin toi mun edellinen vuokrakämppä, missä mä asuin Töölössä. Tää on siis Etelä-Haakassa, niin tää on niin radan varrella kuin voi asunto olla. Mä kävelen kirjaimellisesti 2 minuuttia mun ulko-ovelta junan ovelle. Seuraava asema on mun työpaikkani, eli Yleisradion pysäkki. Ja 15 minuuttia, niin mä oon siis kotiovelta Helsingin päärautatieasemalla. Näin autottomalle ihmiselle, niin tota parempaa liikkumismahdollisuutta julkisen liikenteen kautta ei ole olemassa. 5. Se vaan faktaa, että tää on oma asunto. Sitä mä halusin, se mun nyt on. Ja tää parin kuukauden perusteella niin mä oon kyllä tykännyt siitä tosi paljon, koska ihan kun sulla tulee se fiilis, kun mä maalasin esimerkiksi tota hajonneen peilin kohdalla olevaa ruskeata kaapin päätyä valkoiseksi, niin sit mä mietin, että mulla on se yksi pistorasian kohta, missä on kans lohjennut palaa, että sekin tarvitsis valkoista maaliin. Ja sit mä oivalsin sen, että nyt se mun vaan pitää maalata, koska ei oo ketään muuta, joka sen maalaisi. Mä hoidan tän asunnon asiat. Ja myös se fakta, että tätä mä lyhennän nyt itselleni pankin kautta. Se vaan niinku on se tilanne, että vaikka mäkin oon mukamassa asunut aina edullisesti semmosissa niinku kämpissä, jossa mä oon saanut alle 500 euron vuokran kuukaudessa Helsingissä, joka on siis Helsingin tasolle edullista. Mä tiedän, että se ei muualla edullista, mutta Helsingissä tilanne on tää. Niin tää tarkoittaa sitä, että kuluneen, mitä sitten niinku 6 vuoden aikana, kun mä oon vuokrakämppiin maksanut, niin tämähän tarkoittaa sitä, että mulla menee joku 30-40 tonnia. Ja niitä rahoja mä en enää näe. Ja totta kai asumista koituu aina kului, mutta nyt mulla on jotain, mitä mä maksan pankin kautta pois itselleni. Ja nimenomaan se raha, mitä mä oon käyttänyt siihen vuokralla asumiseen, niin se tulee nyt sit lainalyhennysten kautta mulle. Ja tääkin on siis semmonen, että kun mä lyhentelin tätä lainaa viimeksi, mä tajusin, että eihän tässä enää kuin joku 3 palkkaa ja mä saan lyhennettyä, se ei oo niinku taas seuraavan 10 tonnin ohitte, niin mulla tuli ihan semmonen, että jes, nyt vaan lisää duunia, kalenteri eteenpäin, päästään lyhentämään, että saa maksaa sitä omaa. En mä tiedä, miksi se on mulla edes niinku semmonen juttu, mistä mä oon haaveillut, mut siitä mä oon haaveillut. Ja tää on nyt kiva. Tää mahdollistaa erilaisia ratkaisuja elämään kuin omistusasunto. Nyt mä tiedän, että on edes joku juttu maailmassa, johon mä laitan rahaa. Ja niinku, okei, koputan puuta, että se raha pysyy, koska en mä tiedä mitä asunnon hinnoilla ja muille tapahtuu. Mutta
Tää on niinku järkevä sijoituskohde. Taide ja kiinteistöt on semmosia juttuja, mitkä niinku pitää arvonsa. Älkää luotteko Bitcoiniin. Noni, ei mulla mitään muuta tää kertaa. Jatkossa näitä videoita tulee sitten tämmöisestä ympäristöstä. Ja sekin on nyt selitetty, ei tarvitse sitä ihmetellä. Kiitos ja palataan!